No alokas, herätys. Kyllä, rakas. Ihan kohta, rakas. Herätys! No onks pakko karjuu niinku armeijassa? Armeijassa? Minähän olen armeijassa. Kyllä. Odottaako alokas, että tarjolemme aamiasta vuoteeseen? Kyllä, kiitos. Kyllä minä voin odottaa, mutta mielellään teen kanssa, koska Kaavi lyö niin vattu. Pulinat pois ja petistä aikaa 10 sekuntia. No sehän kävi nopeasti. Tehän olettekin täältä Helsingistä kotoisin. Kyllä olen. Saattekin heti erikoiskomennuksen. Eilisen everstin puhuttelun pöytäkirjat on toimitettava puolustusministerille. Jätätte ne hänelle henkilökohtaisesti ja tulette heti takaisin. Onko kysyttävää? Herra Kersetti, meneekö jalan vai polkien? Autokin on jo keksitty, alokas turhapuro. Toimikaa! Niinpä se onkin.